historiamme alusta loppuun asti. Kiitos elämän ihmeestä ja kasteen lahjasta. Rukoilemme varjelustasi Turun tuomiokirkkoseurakunnan jäseniksi kastetuille. Eemi Armas Olavi Kaurio ja Ellen Sylvia Mikael Himberg. Rukoilemme siunausta avioliittoaikeestaan ilmoittaville. Mika Christian Linnama ja Mia Marika Andreasen Rauman seurakunnasta. Muistamme edessäsi tuomiokirkkoseurakunnan poisnukkuneita jäseniä. Jaakko Matias Anttila, 96. Elsa Marjatta Pentikäinen, 89. Ja Aira Anneli Malka, 87 vuoden iässä. Elävä Jumala, anna kirkollesi pyhässä hengessä uskoa, toivoa ja rakkautta. Täytä seurakuntasi ilolla. Uudista se voimallasi ja tee siitä hyvyytesi todistaja kaikkialla maailmassa. Siunaa Turun arkkihiippokunnan piispaa Mari Leppästä, joka on tänään vihitty virkaansa. Lahjoillasi meitä siunat, kaiken annat ajallaan. Oheta, oi Herra, meitä omassamme jakamaan. Siunaa Suomen kirkon piispoja ja Suomen tasavallan presidenttiä, hallitusta ja eduskuntaa. Luottamushenkilöitä kunnissa ja järjestöissä. Kiitos hyvinvointiyhteiskunnasta, jossa jokaisen tulee olla yhtä tärkeä ja merkityksellinen. Auta meitä käyttämään pienetkin mahdollisuutemme vaikuttaa. Anna piispaksi vihitylle ystävälleni Marille voimaa ja viisautta. Tulee erityisen liki väsymyksen hetkinä. Rukoilemme myös Marin läheisten ja perheen puolesta. Auta heitä tukemaan toisiaan ja elämään yhdessä sinun edessäsi. Muistuta myös, että emme kiinnittyisi tavaraan. Herra meitä omassamme jakamaan. Havahduta meidät näkemään lähimmäisemme lähellä ja kaukana. Vahvista toivoa taloudellisten vaikeuksien keskellä. Tuo turvaa koteihin ja johdata yksinäisille joku, jonka kanssa jakaa elämää. Tuo mieleen valoa erityisesti heille, joille huomiseen herääminen tuntuu mustaakin mustemmalta. Rohkaise meitä ruokkimaan hyvää toisissamme. Anna meidän ottaa vastaan lahjasi kiitollisin mielin. Maailmassa moni lienee, nälkäinen ja janoissaan. Opeta, oi Herra, meitä omassamme jakamaan. Ohjaa meitä käyttämään aineellista hyvää kohtuudella sekä jakamaan resursseja oikeudenmukaisesti. Kannamme huolta tästä kauniista maapallosta, jonka olet antanut meille kodiksi. Rukoilemme ilmaston lämpenemisen pysähtymistä,
Tuo maailman rauhaa ja tasa-arvoa. Anna viisautta ja tervettä mieltä toimia lähisuhteissamme rakentavasti. Liian moni aivan yksin jatkaa yhä kulkuaan. Opeta, oi Herra, meitä omassamme jakamaan. Anna rakkauttesi soida sielussamme. Kannusta meitä näyttämään lahjojasi niille, jotka ovat sinua vailla. Vedä meidät kuplistamme yhteisille areenoille. Estä ääripäiden radikaalisoituminen. Rakenna keskinäistä ymmärrystä. Sydämissämme ei ole sellaista tuskaa, jota sinä et tuntisi. Taivaassa ei ole paikkaa, jonne sinun ylösnousemuksesi ei nousisi. Opeta meitä elämään sinun tahtosi mukaan. Näytä, missä lahjojamme, apuamme tarvitaan. Opeta, oi Herra, meitä omastamme jakamaan. Siunaa tänään alkava yhteisvastuukeräys. Ohjaa meitä jakamaan omastamme toisten hyväksi. Rukoilemme kaikkien niiden puolesta, jotka kärsivät koronaviruksen vuoksi. Kiitos kaikista, jotka työskentelevät pandemian voittamiseksi. Anna heille kestävyyttä, viisautta ja voimia. Anna meille sinnikkyyttä ja kärsivällisyyttä noudattaa viranomaisten ohjeita. Kiitos, että meitä ohjaa. Opeta, oi Herra, meitä omastamme jakamaan. Jumala, luojamme, sinä valaisit maan ja ylläpidät kaikkea elämää. Sinä kuulet rukouksemme, sinua me ylistämme. Jätämme itsemme, toinen toisemme ja koko maailman sinun turviisi. Tänään alkaa valtakunnallinen yhteisvastuukeräys, jolle nyt kootaan seurakunnissamme kolehti. Kolehdin tuotolla autetaan taloudellisissa vaikeuksissa olevia ikäihmisiä niin Suomessa kuin maailman hauraimmilla alueilla. Yhteisvastuun kumppanina on kirkon ulkomaan apu, joka yhteisvastuuvaroilla auttaa kohdemaissaan köyhiä vanhuksia. Suomessa kirkon diakoniarahasto antaa vaikeuksissa oleville ikäihmisille taloudellista apua. Seurakuntaopiston kokoama kansanopistoverkosto järjestää ikäihmisille maksuttomia talouden hallinnan ja digitaitojen koulutuksia. Joka viides kerätty yhteisvastuueuro käytetään oman seurakunnan alueen ikäihmisten auttamiseen. Jumala siunatkoon lahjamme. Herra hyvä, on aina.
Herra olkoon teidän kanssanne. Sinun henkesi kanssaan. Ylentäkää sydämenne. Ylentämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet korottanut oikealle puolellesi, ylemmäksi kaikkia valtoja, voimia ja herruuksia. Hänen lupauksensa mukaan sinä olet vuodattanut Pyhän Hengen, niin että kaikki kansat ja kielet julistaisivat sinun suuria tekojasi. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä, te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osalliseksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessaan. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti.
Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttavat. Minä annan teille levon. Halkeen aupeudesta, niin palava se on.
Jesper Leppänen on tavannut messuun myös omasta taustastaan nousevaa musiikkia. Tämä lestadiolaisesta traditiosta nouseva Sionin laulu laulettiin myös Mari Leppäsen pappisvihkimyksen jälkeisessä juhlassa. Lopun kontrabasso-osuus viittaa Leppäsen nuoruudessa soittamaan instrumenttiin. Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän kätkeköön meidät iankaikkiseen elämään. Rukoilkaamme. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua ehtoollisen lahjasta, jolla vahvistat uskoamme sinuun. Liitä meidät rakkaudessa toinen toiseemme ja säilytä meissä ikuisen elämän toivo. Kuule rukouksemme, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. No
nousemme kiittämään Jumalaa virren 339 sanoin ja sävelin. Siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Sydämestä onnettelu, Mari. Laami. Enkeliä taivaisen lämpöä täältä myös. Kiitos, nähdään.